Hito putki! Koro jumissa. Viikat, miten sun kävi? Häh? Miten sun kävi? Vaunu tuhoutui ja miehistö haavoittui. Joo. Pellon poikki on pakko yrittää, vaikka mies ukkaa jo kaamea. Lännen puolella taitaa olla vielä pahempaa. Kestääkö niillä linjat? Perkele. Mene sinä hetkeksi huilaamaan. Taponen, ampujaksi, Pirttinen ajaa! Herra kapteeni, tykin koro on juustunut. Lintuja, kun tässä pitäisi ampua. Viikant, älä nyt viitsi. Sotka suunnassa kello 13! Ja Pekka alas, että saa tykin kohdalle. Hyvä! Mitä nyt ainakin tällä on? Muroma käskee irtautumaan. Ryssä on murtautunut läpi lännessä. Määrään kenraali Öschen Kannaksen joukkojen komentajaksi. Puolustukseen on saatava rehtiä. Ösch, jos kukaan voi onnistua, herra Marsalkka. Järkevä ja kovahermoinen mies. VT-linjan menetys oli paha takaisku. Mitä kenraali suosittelee? Voimmeko järjestää pitävän puolustuksen vanhalle Mannerheim-linjalle? Tuskinpa, herra Marsalkka. Venäläiset tuhosivat Mannerheim-linjan perusteellisesti talvisodassa. Eikä Aunuksen joukot ehdi perille ajoissa. Herra Marsalkka, esitän, että vihollinen torjutaan vasta täällä. Viipuri, Kuparsaari, Taipale linjalla. Onko kenraali tosissaan? Noinko kauas pitäisi vetäytyä? Eikö VKT-linjaa ole vielä lainkaan linnoitettu? Ei ole, herra Marsalkka. Mutta siellä Suomen kohtalo ratkeaa. No niin, luotan taas kenraalin arvostelukykyyn. Mutta nyt on kerta kaikkiaan pantava sulku vihollisen tunkeutumiselle maahamme. Paljon meni. Hyviä miehiä. Joo, ja menee vielä lisää. Saa nähdä, toivutaanko enää. No, katsotaan nyt. No vähin käy väki, ennen kuin loppuu. Heti on mekaanikot liikkeellä. Ei muuta kuin hakaristit tornin kylkeen ja telaketju kuntoon. Lisääntyy Suomen panssarivahvuus taas yhdellä. Herra luutnantti, minkä takia panssarit käyttää hakaristeja? Hitlerin takiako? Ja paskat. Se oli meillä ensin. Hitler se meiltä varasti. Pisti vaan ristin vino. Isä kertoi.
Siellä on se Ryssän panssariprikaati Talinmyllyn pohjoispuolella Nuotanperällä. Laittoivat meidät motintekoon taas. Kauankohan ne kuvittelee, jotta mekin jaksetaan, vanhat ukot. Kyllä se paras terä on mennyt aikaa sitten. Sullakin vielä nuo Kuuterselän muistot naamosasi. On pikkujuttuja. Mitenkäs, kun sieltä kotipuolesta mitään kuuluu? Siellä ne sinnittelee. Se nyt on sukulaatten nurkissa vähän semmoista ja tämmöstä, että... Pian me ollaan kotona kaikki. Niin. Ja jollei muuten, niin valtion tarjoamas matka-arkus. Mä menen kattoo, että miehet saa ruokaa. Ne tappelee kyllä siinä paremmin. Näin on. Eero. Kyllä me tästä selvitään. Ollaan me ennenkin pahoissa paikoissa oltu. Eikö majurille maistuisi? Rokka on hyvä. Vielä tässä ehtii. Pojat, täällä on panikkaa. Täyttäkää leipälaukut. Syökää pojat kunnolla. Eero. Mikäs siellä kesti? Tämmönen käsky nyt, että JP3 hyökkää porttihoikan kautta etulinjan läpi. Talin purolinjan tasalle. Ja valtaa takaisin sen, mitä aamulla menetettiin. Selvä. Hynnisen porukka lähtee tien vasenta puolta. Ja me mennään tästä. Sitten ei kun mennään, pojat! Osasto Leppänen! Eteenpäin! Perkele! Perkele! Tässä mitauttuma! Takaisin metsäreunaan! Eero. Onko mitään tehtävissä? Eero. Eero, kuuletko mua? Sano niille Jouko, että eivät mua kanna. Että vievät niitä, kenellä on toivo.
Kiitos. Oli tiukka tilanne. No, olisi se varmaan ilman minuakin hoitunut. Kapteeni Hetemäki, JR-50, herra majuri. Turha erotella Jouko Hyninen JP3. Saat kyllä lomaa, jos tästä vaan koskaan lähtemään pääsee. Hestö! Herra majuri, hyökkäys jatkuu. Kyllä. Mä katson vaan tän aseen kuntoon. Anjan panssareet on päässyt läpi portihoikassa. Käydään tuhoamassa ne ja tullaan sitten takaisin jatkaa lepoa. Montako niitä on, herra majuri? Tarpeeksi monta. Ehdyssä meitä hyppyitä. Ja Tepon sotka kärkeen. Virtanen! Hiljainen vauhtia ennen mutkaa. Selvä. Oma vaunu! Eikä ole. Ryssän vaunu. Virtanen, aja kärkeen. Selvä. Herra majuri, tuolla mutkan takana on sotkia. Putket on suunnattu tienmutkaan. Pakko perääntyä, herra majuri. Ai sillä tavalla. Katso! Siis... Pirisi! Ampukaa se ukko! Ja huura se ja saatana vielä uudestaan. Lääkintämiehet tänne heti! Klimi eteen! Jatketaan!